Kiitos puheenjohtaja. Hyvä puoluekokousväki. Tänä keväänä olisi ollut korkea aika Suomelle kääntää kurssia. Jo pitkään meidän planeetta on käytetty ja kuormitettu liian paljon. Kuten tiedämme, tämä ei ole mielipide, vaan tosiasia, vaikka julkisesta keskustelusta ja hallituspuolueiden kannanotoista voisi välillä muuta päätelläkin. Jotta totuus ei jäisi Suomen politiikassa kuitenkaan paitsioon, tarvitsemme voimakkaamman vihreän liikkeen. Sellaisen, jolla on sanottavaa siitä, miten Suomea pitäisi kehittää. Liikkeen, jolla on voimaa sanoa se niin lujaa, että sitä ei voi ohittaa. Rakkaat vihreät ystävät, kära gröna vänner, me olemme puolue, jonka politiikassa muistetaan myös ne, joilla ei ole ääntä. Ympäristö, eläinten oikeudet, tulevat sukupolvet ja tämän päivän vähäväkiset ja osattomat. Meidän täytyy jatkossakin olla johtava oikeudenmukaisen, tasa-arvoisen ja kestävän tulevaisuuden rakentaja. Se ei ole helppo tie. Se edellyttää meitä uskallusta tehdä myös vaikeita ratkaisuja. Se edellyttää kykyä ravistella menneisyyden rakenteita ja kaivautua ylös vanhoista poteroista. Siihen tämä liike pystyy, ja siksi minäkin olen tähän puolueeseen ja teidän eteenne päätynyt. Hyvät ystävät, saavutimme menneissä vaaleissa suuren voiton. 4 kärkiteemaamme, ympäristö, koulutus, työ ja köyhyyden torjuminen, puhuttelivat suomalaisia. Nyt oppositiotaipaleen sarastuksessa meidän on oltava tämän luottamuksen arvoisia. Näiden 4 kulmakiven pohjalle meidän on rakennettava polku tästä puoluekokouksesta kunnallisvaalien kautta aina eduskuntavaaleihin asti. Ei jätetä kenellekään epäselväksi, minkä takana me vihreät seisomme. Jatketaan siis siitä, mihin vaaleissa jäimme. Rakennetaan puhuttelevia ja konkreettisia ratkaisuja siihen, miten suojelemme yhteisen ympäristömme, miten varmistamme, että myös lapsillamme ja lapsenlapsillamme on oikeus hyvään koulutukseen, kuinka varmistamme, että rakennemuutoksen lyömillä on toivoa työstä ja paremmasta tulevaisuudesta, ja kuinka pidämme huolen siitä, että yhteisessä veneessämme on tilaa myös köyhille ja vähäosaisille. Vastauksemme näihin kysymyksiin on avain uusien aktiivien houkutteluun ja entistä suurempiin vaalivoittoihin keväällä 2017 ja 2019. Hain puoluevaltuuskunnan puheenjohtajaksi, koska uskon, että näiden vastausten löytäminen vaatii virkeää poliittista ajatustyötä, jota myös ohjelmatyöksi kutsutaan. Meidän täytyy entistä paremmin pystyä aukaisemaan uusia latuja politiikkamme keinovalikoimaan. Puolueemme tulee olla parhaan argumentin, faktapohjaisen päätöksenteon ja vahvojen arvovalintojen areena. Tässä puoluevaltuuskunnalla on keskeinen rooli. Haluan rakentaa puoluevaltuuskuntaa, jonka rooli on juuri niin vahva kuin sen kuuluukin olla. Puoluevaltuuskunnan tulee aktiivisesti rakentaa yhteistä tilannekuvaa eduskuntaryhmän ja puoluehallituksen kanssa. Sitä varten tarvitsemme uusia toimintamuotoja, sisäänheittoväyliä asiantuntijatiedolle ja uusille ideoille. Ja ehkä silloin tällöin voimme pitää seminaarin kokouksen sijaan tai tehdä kärkevän julkilausuman ohjelman sijaan. Valtuuskunnan puheenjohtajana haluan varmistaa, että valtuuskunta ei eksy paperipinojen keskelle, vaan myös näkyy ja kuuluu mediassa ja ympäri Suomen. Haluan myös varmistaa, että valtuuskunta tulee olemaan entistä parempi synnyttämään uutta ajattelua ja haastamaan porvarihallituksen vastuuttoman ja lyhytnäköisen politiikan. Hyvä puoluekokous, on ollut ilo puhua näin hienolle yleisölle. Minä olen Jarno Lappalainen, savolaiskarjalainen projektipäällikkö ja junantuoma espoolainen. Minulla on laaja kokemus järjestöjohtamisesta ja toiminnasta, ohjelmatyöstä ja myös puoluetoimistolla työskentelystä. Olen taistellut tasa-arvoisen ja laadukkaan koulutuksen puolesta opiskelijaliikkeessä, johtanut puolueen työllisyyspolitiikan remontointia, muotoillut kompromisseja poliittiseen ohjelmaan sekä toiminut lukuisissa järjestöissä ja yrityksissä paremman maailman puolesta muun muassa nuoriso- ja energiapolitiikan saralla. Nyt haluan antaa intoni ja osaamiseni teidän käyttöön puoluevaltuuskunnan puheenjohtajana. Nyt jos koskaan on aika ottaa kaikki irti meidän valtavan osaavasta ja monimuotoisesta kentästä. Toivon, että annatte minulle mahdollisuuden sitä työtä johtaa ja toivotan teille mitä antoisinta puoluekokousta. Kiitos.